tänään on ollut kyllä yksi kiireisin lauantai-päivä, mikä ikinä mulla on ollut. Oulusta tuli Suzuki Jimny ostamaan, se oli välitysmyyntikohteena. Siitä tehtiin kaupat, se lähtee matkaa. Lahdesta sitten tuli asiakas ostamaan tämän kyseisen Altezan, se lähtee Lahteen päin. Ja sitten vielä kolmanneksi katsotaan. Oulukaverukset sitten kiinnostui tästä Nissan Simasta. Se olikin talo matalin auto. Siitä piti vähän vääntää ja rengasjuppaa tehdä, mutta katsotaan seuraavaksi siitä, lähteekö kaupaksi. Erityisen iso kiitos jokaiselle asiakkaalle ja onnittelut uudesta autosta. Hän lähteekin sitten Altezaa eteenpäin ja asiakas oli sitä mieltä, että Simasta väännetään kaupat, niin siitä kauppasoppareita tekemään. Hän lähtee nyt Sima Oulun suunnille ja Jimny menee kans sinne. Ja semmonen päivä kyllä. Aika vilkas päivä oli tänään. Mä lähden käymään nyt nopea kotona. Mulla tulee tossa sitten asiakas. Hoidetaan Bemarin linssien vaihto ajovaloihin. Ja käy nopea syömässä ja moikkaa perhettä. Ja tuun sitten heti takaisin. Viime videolla tosiaan mainitsin, että uuden harrastekielisen hommaaminen voisi olla tässä ajankohtaisena. Ja nyt olisi tosiaan sen aika. Tässä olisi meillä tämmönen Chevrolet Aveo LS, ja tässä on ihan ensimmäisenä mielessä, että tämä auto ei tällä. Ei vaiskaan, ei. Tämä ei ole se harrastekielsi. Tämä tuli mulle vaihdossa tuossa aikaisemmin, ja se, mä en sitä itse myy tästä omasta myyntirivistä, vaan menee toiselle kauppiaalle sitten myyntiriviin. Että semmoinen löytyy sitten jossain kohti nettiautopuolelta ehkä. Mutta huomenna olisi ajatus lähteä sitten hakemaan. Tosiaan tämä harrastekielsi, mitä me mennään hommaamaan, on Talmassa Sipoholleilla. Käydään sieltä hakemassa, se tulee laventikyydillä. Eri hinos tulee kuljettamaan sitten sieltä sen tänne hallille. Ja sitten kun se auto on tässä hallilla, katsotaan yhdessä vähän läpi, että minkälainen kokonaisuus ja minkälainen projekti se tulikaan itselleen otettua. Mä lähden tätä viemään Vantaalle päin. Ja asiakas tulee Vantaalle sen Altezalla ja mä otan sen Altezan Vantaalta ja mä tuun sillä Mäntsälä, koska huomenna mulla tulee sitten asiakas sitä kyseistä RS200 katsomaan. Eli se mikä mulla on myynnissä, asiakas vaan tartti sen tässä välissä itselleen ajoon, niin se on nyt ajellut sen aikaa. Mutta nyt kun mä tarvitsen sen auton tänne, asiakas tulee sitä katsomaan, niin hoidetaan se tuolla kuvialla sitten tänne Mäntsälään. Oliko liian monimutkaisesti selitetty? Niin se päivä vaan vaihtunut, yö nukuttu hyvin. Uusi päivä, tänään tosiaan lähdetään sitä autoa hakemaan. Mä lähden tästä viemään nyt näitä paketteja tonne postiautomaattiin. Tosiaan oli se arvonta tuolla Instagramin puolella ja sitten voittajille lähtee nuo mukaan. Lähetän ne eteenpäin. Mä kerron enemmän storya siitä autosta, kun ollaan haettu se tähän. Eri hinaus tulee kuuden aikaa sitten tonne, mistä se haetaan. Siirretään sitten tänne ja omistajavaihdos siihen tehtiin ja auto tuli maksettua. Ja nyt ei muuta kuin sitten hakee vaan. Tänään tuleekin sitten asiakas tätä manuaalialtetta koeajamaan. Siitä on alustavat kauppakeskustelut jo käyty. Katsotaan sitten sen jälkeen vielä, että meneekö maaliin asti. Praktiksella käydään tuossa viemässä noin paketit. On muuten tullut ihan mukavasti uutta kalustoa kanssa riviin. Tämmönen 186 koppanen Toyota Crown Majesto. Sitten tässä 250 ykköskoppanen Mark X. Oikea magee alustasarja löytyy ja kesäksi vähän tyylikkäämpää vörkkiä alle. Ja sitten tuli Subaru Exiga 7-paikkainen neliveto. Sitten meillä on uutta täällä Subaru Legacy tahdetulla koneella 260 heppaa. Oikea tyylikäs. Täällä onkin sitten Nissan Kubea vähän pirteämmässä värissä ja sitten Nissan Fugaa tuli myyntiriviin. Kalusto on, tulee ja menee ja tosiaan mulla tuolla toisessa hallissa ja siellä pihalla on kans nyt tavaraa. Et jos kiinnostaa nähdä, että minkälaista kalustoa on rivissä, niin käykää kurkkaamassa BM-myynti YouTube-puolella, BM-myynti nettiautopuolella. Siellä on listattuna kaikki, näkee kaikki yksilöt, mitkä on rivissä. Töitä kimppuu. Nyt sitä ollaan niinku matkalla. Ja vähän jännittää, vaikka en tiedä miksi, koska mä oon kumminkin auton nähnyt tossa. Ja ehkä sen takia, että sen auto saa niinku fyysisesti tuohon paikan päälle ja pääsee sit vähän lähemmin katsomaan. Mä en tiedä, miten paljon mä sit loppujen lopuksi tänään sitä tutkin, mutta otetaan se tonne sisälle ja
katsotaan nyt ulkoisesti sitä läpi ja sisätiloiltaan vähän. Nosturilla sitä ei nyt tänään oteta. Katsotaan, otetaanko sitten huomenna, kun auto on vähän pestyy ja semmoista. Ei mitään, mennään kattoa ja kohta se selvii, että mikä peli sieltä lähti matkaa ja projektiksi. Mäntsälästä sinne sitten ajelee. No niin, tässähän tää itse kippo nyt on, eli R33 Skyline GTST, ja tämähän on myös vähän laiteltu peli. Katsotaan tätä vähän tarkemmin sitten, kun saadaan täysin hallille päin ja tästä hallista pois. Seuraava ongelma meillä on tässä, että me nyt työnnetään toi tuosta ulos ja katsotaan paikka, mistä saataisiin tää laveti kyytiin. No niin, saatiin auto tuolta otettu pois. Jäinen mäki. Tultiin vähän riskillä toi mäki tuosta alas. Tossa auto, se on nyt tossa suoralla, eri hinauksen kaveri. Onko tässä? Otetaan auto kyytiin ja lähdetään Mäntsälään päin. Otettiin etupuskuri irti, se pitää ottaa vielä tuon kyytiin ja siinähän se ois. Ja tosiaan vilkaistaan hallilla tarkemmin. Mut ai että, voi saatana, täällä on liukasta. Mut joo, semmonen siitä lähtee sitten mukaan. Siitähän meidän kyyti nyt saapuu. Lava alas ja auto kyytiin. Tuttu kaveri hoitaa homma. Auto on nyt kyydissä. Lähdetään tässä nyt perässä. Mä menen edellä sit talolle ja otetaan auto halliin. Kyllä ihan mukava kokoinen ränni tossa. Tossahan on koko putkisto teetetty ja 440 heppaa siitä on sitten penkitetty. Sehän tulikin nopeasti perässä. Mutta joo, hallilla nyt auto pois kyydistä. Työnnetään se tonne sisälle. Tulee kohta puoli asiakas sitä alta, että saakin koe ajaa, niin otetaan auto nopea auto pois. Eri hinaus on kyllä hoitanut meikäläisen autosiirtokeikat ja aina jos on jättänyt auto tien päälle, niin on hoitunut tätä kautta erityisen isot suositukset. Alusta on ainakin kondiksessa. Matalat autot luonnistuu tosi hyvin kuljetusten osalta. Altetsä kävi tuossa koeajolla, sitten ehtikin kaupat sovitaan. Kuun loppupuolella luovutusasiakas tulee sitten hakemaan ton. Uusi hankinta nyt on, eli tässä on mun toinen harrastekiesi ja tätä lähdetään sitten ropaamaan. Ihan alkuun tässä on ajatus sitten saada tää ihan käyntikuntoiseksi, huollettua, haettu tuoreen leima ja joo, tämmönen on meidän lähtökohta. Tää on 440 heppanen ja tarkemmin mulle ei vielä speksejä oikeesti. Tää oli vähän niinku suht sokkona hommattiin tää auto. Mutta tää on ollut 2011 vuodesta lähtien yhdellä samalla omistajalla. Ja 2018 vuonna tää on käytännössä jäänyt sitten seisomaan. Siitä 5 vuotta, nyt 2023, niin tää on isomman osan ajan niinku seissy. Mitä nyt välillä on sitten käytetty tätä ja jotain pientä kylärinkiä vedetty. Mutta siinä on. Mä dikkaan kyllä siitä, että se historia on semmonen, että se on vain yhden omistajalla ollut. Siinä on ihan mieluinen lähtökohta ja katsotaan sitten mihin ajan kanssa toi lähtee rakentumaan. Eli täältä löytyy tosiaan holsetin ahdinta, vapaavirtaussuodatin, siinä on ahtoputket hitsattu, väliähdytin löytyy täältä keulilta, korin puolessa siellä on sanomista, on tekemistä ainakin. Ja mitäs tänne on imusarja vaihettu, kaasuläppä, downpipe, suora putkisto sinne taakse asti, säädettävä alustasarja jo alla, Sami on käynyt täällä tänään. Aika mieluinen projekti tähän kyllä on. Täältä pohjan puolelta ei pitäisi olla mätä millään tavalla. Otetaan se tossa myöhemmin sitten nosturille ja vilkaistaan sitten pohjaakin yhdessä läpi.
Mutta joo, mitäs täällä on Sparkon ratti, löytyy pikakiinnitys siihen, lisämittareita tähän on reilulla kädellä laitettu, sieltä löytyy, tuosta löytyy, täällä takapenkit nyt kyydissä, kun otettiin mukaan nekin, ne ei ole nyt paikallaan. Sparko-kuppijakkara löytyy tästä kuljettajan paikalta ja tuolla sitten on tässä niinku tekemistä. Tää ihan ekana lähdetään puunaamaan noi pölyt liat pois ja sisältä putsata ja saa nähdä mitä yllätyksiä sitten täältä niinku löytyy. Täällä on varmaan joku hiiri käynyt jyrsimässä vessapaperia ja on tässä niinku tekemistä. Ja no, se selvii sitten kun lähdetään edistämään hommaa. Heittäkää kommenttikenttää mielipidettä, että mitä mieltä olette hankinnasta ja haluatteko nähdä tästä jatkossa kanssa jotain settiä. No ihan varmasti tuutte näkemään, koska tämän kanssa tulee varmasti puuhattua ja vietetty paljon aikaa. Mä tykkään jo tässä vaiheessa tosi paljon, vaikka mä en ole kuullut tätä vielä kertaakaan käynnissä, mä en ole ajanut tällä metriikää, mutta rakennetaan tästä semmonen mieluinen peli ja joo, ei se voi huono olla. Nyt mä lähden tästä kotiin päin, kello jo vähän yli 8. Skidit varmaan pikkuhiljaa nukkumaan. Huomenna työpäivä, lähdetään varmaan Inkon kanssa sitten puunaamaan ja tsekataan sitten, että miltä se näyttää, kun pölyt on uudeltu veke. Semmoinen olisi kyllä aika lailla niinku ulkoisesti ja vähän näki sisältä. Mä ajattelin, että tuossa on kumminkin niin paljon tekemistä, että otetaan seuraavalle videolle, kun autoa lähdetään pesemään ja siistimään ja vähän tekemään, että me saataisiin se mahdollisesti ajokuntoon. Katsotaan, mitä me ensi videon aikana ollaan saatu tuon autoparissa aikaiseksi. Mä kiitän erityisen paljon, kun katsoit videon tähänkin asti. Tykkää videosta, jos tykkäsit, heitä kommenttia jotain, jos jää jotain mielen päällä ja kanava tilaskaan, jos pahitteeksi. Hei, iso kiitos joka ikiselle ja mukavaa joulua ja uutta vuotta. Me nähdään taas seuraavan videon parissa. Moi!